Aloitin kamppailu-urheilun 13-vuotiaana Lahdessa ja harrastin nyrkkeilyä vähän aikaa, jonka jälkeen siirryin täysin vapaa-ottelun pariin. Ottelen sen takia, että aikoinaan veljet kiusasivat minua paljon ja puolustauduin heitä vastaan. Kamppailun vapaa-ottelu veti silloin niin paljon mukaan ja sillä tiellä ollaan pitkään oltu ja sitten nyt tauon jälkeen tulemassa takas. Aikoinaan oli tavoitteita mestaruudesta ja näistä, mutta tauon jälkeen nyt ei otetaan matsi kerrallaan ja katsotaan mihin mennään. Vapaaottelun merkitys mun elämää on ollut todella suuri. Sanotaan, että se on nuoruusvuodet vienyt mukana, nuoruusaikuuden vienyt mukana ja aikuisiän vienyt mukana. Että se on elänyt mun elämää ihan koko ajan. Mun vahvuuksia ottelijana on mattokamppailu ja lyöminen siellä, mutta en koe, että olisin huono pystyssäkään. Kun katson mun vastustajan silmiin ennen kuin matsi alkaa, niin silloin tulee sellainen, että minä voitan hänet. Olen parempi kuin hän, olen treenannut paremmin kuin hän ja tällaiset tavoitteet.